Jukkajalla on ihan pikaisesti vaan päällimmäiset tunteet. No tässä ei varmaan se kirjoilla tässä lähetyksessä. Sanotaan, että piip, kun pientä oravaa. Niin, se oli lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana, mutta saapaat jalassa lähdettiin. Kovin kaukana kyllä ollut. Jos ihan rehellisiä olla, sillä aika helvetin lähellä. Rankkarikissa se oli yksi torjunta tai yksi maali, se olisi ollut siinä, mutta kahden laukaisia jälkeen, mutta ei vaan kelvannut. Oletko kuitenkin tyytyväinen siihen, miten Leijonat tämän homman taisteli? No joo, totta kai kaksi. Jälkimmäistä erää kolmas varsinkin ja jatkoerä, niin oli erittäin hyvää mieltä. Neljäs sija tässä turnauksessa, minkälaisen maun se jättää noin suuremmassa kuvassa? Ihan perseestä. Neljäs sija, mitä se on, ei mitään. Näin just, nyt ei muuta kuin sulattelemaan, kiitos. Joo, kiitos.